Vava Sambo, Teo Kolehmainen, olkaa hyvä. Tiukat katseet kummallakin. Katsotaan se heräks mitään tunteet tässä kohtaa. Onks viimeistä sanottavaa? Oot suomalainen valmiiksi? Syntynyt valmiiksi. Valmiiksi saakka. Ei tarvita mies eikä mikään mikkiä. Sä et oo muuten 180, niin kuin sä väität siinä posterissa. Noniin, kiitos herrasmiehet. Tulkaa tähän viereen, otetaan viimeiset kuvat. Otetaan viimeiset kuvat tässä kohtaa. Tulkaa tähän viereen. Jes, tosiaan illan pääottelu. Teo Kolehmainen tulee kohtaamaan Vavan Sambo. Teo puolustaa ensimmäistä kertaa Baddest Motherfucker vyötä. Tästä tulee huikea matsi. 5.4. Riihimäen Cox Areena. Liput Ticketmasterissa. Nähdään siellä.